Jeesus vittu. Au. Ja kun luulin, että se oli vaan ukkonen, mikä siellä... I need to turn the interior light. Onko oikeasti pakko? Hei, käänny nyt. Tyhmä auto. Oi. Niin, luulin, että se oli ukkosen ääni, mutta se olikin salamatkustaja. Nyt tuli kyselemään se, että joko ollaan perillä. Vieläkö on pitkä matka? Joko ollaan perillä? Isi. Vieläkö on pitkä matka? Joko ollaan perillä? Mua pissättää. Just semmonen. Noniin. Mitä hittoa? No mitä, mikä ihme kolina? I need to find help. I saw a light in the forest. Näinkö oikeesti? Ah. Noniin, sinne siis. Okei, on se valo siellä. Joo, en näe halluja. Joo. Apua. Auttakaa. En voi hyvin. Hyi vittu. No, siellä se on. Voitko mennä yhtään nopeampaa? Toki sä oot jo loukkaantunut, mut silti. Näkökenttä sumenee. Auttakaa. Joo. Ei ole enää pitkä matka. You can do it. Hui. Se vaan tömpsähti. Varseksi niistä vaan. Mut okei, toi loppu oli vähän tyylysä. Kiisu. Jeesus, siinähän se on kiisu. 5/5 peli, kun voipi niin silitellä kissa. Wood was somewhere around here. No hei, sehän oli jo täällä. Niin naturaalia. Auta, minun täälläkin kämpässä tapahtuu jotain outouksia. No niin, miau. Tällä tyypillä on dänkkimesta, mutta en mä tiedä, tää on taas toisaalta living his best life. Pizzaa, kaljaa, kissa, hyvää musiikkia ja CL:n hyperpelitietokone. Ja Windows 95 tai 98. Onko kuulunut joku ääni? 4 videota.
Jahas. Have a new message, be sure to read it. No, don't mind if I do. That's a wow. Eikö ne ole toi se eka viesti? A new horror game just came out. Okei. Okay. Ehkä meitä on ton oma arvoisa. Mulla oli vielä pari videota tässä jäljellä, niin ollaan yli puoliväli saavutettu, niin loppuu tämäkin Via Dolorosa joskus. Sitten menti. Heti hyvissä tunnelmissa. Mä oon vissi joku sängyn alla piilossa ja hyvät psykoosit päällä jo valmiiksi. Hold down the left mouse button to move the lamp. Okay. Okei. Okay. Miksi mä haluaisin? No. Okei, okay. No kyllä mulla jotakin täällä pitää sitä kikkailla, koska toi ovi on kiinni. Se on tämmöisessä... Joo. Tämmönen. Mikä tuo nyt on? Joku matofakin kattotelinen, ne. Pystyn liikuttelemaan tätä lamppua mun mukaan. Olisiko tuonne houkutteleva laatikko? Senhän saa avattua. Find something that unscrewed the nut. Mega meisseli jostain. Älä... Joo. Okei, tää on dead end. Täällä on ihan liian pimeä nähdäkseen yhtään mitään. Tonne ei pääse. Mistä löytäisin meisselin? Missä kyykkää? Ei. Meisselit vaan pitää löytyä jostain. Olisikohan se ollut jossain täällä? Eikö ne varastettu nyt yksi meisseli pitäisi olla jossain? Tai sitten ei. Hei, lamppu, tuppa nyt sieltä. Jos mä tuon lampun pääksi tankaa tänne huoneeseen, että... Se... No ei, kun täällähän menee... Täällä menee suora reitti. Täältä. Lamppuja killuu sinne. On tääkin oma mega meisselinsä, mutta... Meisseli kuin meisseli, pääasia, että saapi duunattua ton. Niin se oli tämmönen pultti. No eihän se nyt pitää meisseli. Okei. Okei, se ei toiminut. Lähdetään etsimään toista ratkaisua. Hei, tossahan on... Ahaha. Täällä on toinen. En muista, oliko se sama kokoinen. Kolistelee täällä jossain. Ja siellä... tuolla on pimeät. No, anyway. No niin, se kävi. Nyt se on auki ja... Avainhan se. Tulisiko toi avain nyt tänne? Pääsen veksi täältä kellarista ainakin. Joo. Onko tässä nyt uusi lamppu, mitä pitää lähteä kuljettamaan, vai se taitaa olla... Hetkinen. Nyt lagaa ja pahasti.
Mä luulin, että mulla tietokone rupesi kyykkäämään, mutta ei. Mega Predator 3 tonninen vakaat. I need to finish watching 4 videossa. Taas se viesti. Okei, no toi on se sama. Ja kai mä yritän tätä 4-videota nyt uudelleen. Jäi vähän kesken. Onko se tarkoituskin jäädä kesken? No. Tää on nyt tämmönen aika nopeasti speedrunattu, kun tietää nyt tasan tarkkaan mitä pitää tehdä. Otetaan tästä näin. No se oli speedrunattu. Jeesus, kun tuli puskista, herranen aika. Täällä on edelleen toi sama. No katsotaan nyt tässä. Onko tää vaan joku samalta tekijältä joku mainos? The game has been. No nyt on. Find items. Aikahan tässä juoksee. Hieno peli, pro. Okei. Wow. Tosi söpöä. Tosi söpöä. Okei, täällä oli näköjään joku esine. Tää ei vaan näe nyt. Onko täällä huoneessa nyt sitten vielä? Find items lighter. Oi. Ei tehnyt tiukka. Vau. Wow. Olipa hieno peli. No. Sitten viimeinen video. Tältä Ullakolta selkeästi. Ja oli synkkä ja myrskyinen yö. Getting cold, I need to find a hat. Pipo! Why is it so cold? I need to figure out... Joku tiivistys, niin ikkunassa vähän rakaapi. Tai sitten, no toi ovikin kun on auki, niin sekin voi olla nyt syypää, niin... The door is open, didn't I close it? Maybe someone came in to warm up. Oh shit. Eikö täällä toimi valot? Oh shit. Eikä joku on mun kämpässä potentiaalisesti jossain lämmittelemässä, mutta se on mun... Hui, se on mun sähkö. Kun joku tulee lämmittelemään, niin saa maksaa osaansa tai lähtee veks. Se on ikkunakin auki. Nimeitä kyllä on. Hui. Toto on dänkki kämppä sulla, Hermanni. Jeesus. Teppo saa istua paskalla ja röökata. Joo. On se ikkuna kiinni. What the fool I am. Nytkö ne... Nyt on laittaa fire tästä. Nytkö ne elämän realisaatiot iskee, kun... Eden ympärille, että minkälaisessa se on murjussa asustelee. Voin mä nostaa tosta noin... Okei, ei tarvitse ottaa tulitikkuja. Olisin olettanut.
Nyt mä menen tuonne takalle ja sitten tartten tulitikut ja sitten mä kävelen takaisin tonne. There was firewood somewhere. Ah. Siinähän sitä. Noin. Koira. Matches, asasta hop the box. No niin, ja nyt ne. Nyt ne tuli tikut täältä. Siitä niin. Niitä vielä riitti muutama. Anteeksi. Käy tuo ääni. Ota selvä, mitä mun pitäisi kuunnella, mutta... Laitetaan nyt tohon takkaan, se tuli ekaan. Tunnelma. Huut huut. Pöllöimitaatio siis. Noin. Siis on... Hetkinen. Ei, mä näin ton. Ei edes pelottanut. Ei edes pelottanut. Mutta ei täällä alakerrassakaan nyt. It's getting warmer, I can't go to sleep. Mikä täällä säti? No. Syyskopi, hetkinen. Hui. No pitäis mennä nukkumaan, mutta siellä on ihan hito pimeä. Mikä hiton radio täällä särisee? Televisio. Ai apua, nyt tapahtuu jotain kauheutta jostain. What's wrong with the lights? Wall. Ja vessassa. Okei, joo. Noniin. Mitä tosiaan? Ja sitten... Siis... Se ikkuna on edelleen kiinni. Joo. So far so good. Poliisit. Ei, vielä voisi vähän tutkia kyllä, mutta okei, soitetaan poliisit. Täällä oli puhelin muistaakseni täällä television vieressä. Mä en tiedä mitä ne poliisit niinku... No en mä tiedä, kyllä mulla on epäilystä, että täällä kämpässä on joku, niin... Ja vähän beloddaa ja kuumoddaa, niin... Poliisi sitä voisi tulla vähän... selvittämään sitä. Oh man. What should I do? Indeed. Tapahtuu asioita, mutta jotenkin se tuntuu, että mä vaan... En huomaa niitä. Ja kun joku olisi koputtanut ovellakin. Niin kun se vieras, joka tänne tuli, niin se halusi keittää meille kupillisen teet. Ui, kylmät väreet. Ei, kuka täällä nyt rikkoo asioita? Lopeta.
mulle tuolla? Tapahtuu ihan liikaa asioita yhtä aikaa. Ja sähköt on poikki. No ei oo poikki, kun tuolla on valo. Ja ledi vaan palo katosta. Oi, puukko. Siis en mä sillä, että mä olisin vaan... Apua. Aina odottaa, että kun kääntää selän, niin silloin tapahtuu jotakin, mutta ei tähän mennessä kertaakaan vielä. Vai onko? Ei tämäkään ovi nyt aukeaa. Mörkö perhana. There was a crowbar somewhere around here. I need to open the door. Tuuholta. En mä tiedä, haluuks mä mennä tonne. Vitormaa mörkö oli siellä. Tuli tarkistava, että joko se TV-si oli lämmin. Niin weapon is under my bed. Selvä. Sieltä kunnon mutka. Ihan kuin olisi näkynyt tuolla jotakin sivusilmällä. Ihanaa, tänne on tullut valot päälle ja sieltä näkyy mun pyssy. Miehellä on oikeus puolustaa itseään. Missä tosiaan? Missä mutka? A knife tässä. No niin, joo, se on. Joo, veitsi on keittiössä, kyllä. Tuo vähän turvallisuuden tunnetta, kun saa jättää kättä pidempään. Ikkunasäikäytös, ikkunasäikäytös. Nyt se tulee. Hei. Älä mulle ala. No. Suutu jo! Suutu jo. Joo. Täällä minun kodissa rupeat riehumaan. Tuu tänne. Tuu tänne sanomaan. Saat tästä puukusta. Noniin. Noniin. Missä sitä ollaan? Missä sitä ollaan? Saatanan rotta! Saakelin rotta. Katso hetken, että oliko tuossa niinku joku seissyt, että olisi niinku käet ollut. Tuolla oli puurunkoja vai jotain buska. Noniin. Noniin. Tuu tänne sanomaan. Tuu tänne sanomaan. Ei pelota yhtään. Okei, pelottaa ihan hitosti. Mitä tuolla tapahtuu? Noniin. Jesus. Ohohoho, siellä oli. Ikkunasäikäytys, mä näin sut siellä. Tuuppa ja juokse vahingossa tähän mun puukkoon. Ai vitus. Oli vähän tylsä loppu kyllä. Man, this is intense. I've heard enough for today. It's getting late. Going to the bed, kyllä. Joo. Otetaan tuo pois päältä. I need to turn off the light. Joo. Sitten pötköttelen. Oli vähän antiklimaattinen toi viimeinen video, kun ei
ei päässyt käyttämään väkivaltaa. Oli semmoista, kun oli se punaiset valot ja kaikki, semmoinen kunnon doomi-fiilis. A friend sent it to me. I could have not opened it, but I did. Better. Mä just ajattelin, että onko jotain life regrets. Because it's not happening to me, it's happening to them on the screen and with me. Everything's fine. Joo, kaikki on hyvin. Nyt tulee diippiä elämäloreja. Jeesus. Semikuumotus. Joo. Ui, ja jälleen ootti, että siinä olisi tullut vielä jotain. Ok. Pelinähän tää oli ihan kaamea. Voi Jeesus, helvetti. Mutta, no, kiitos kun jakoit tämän kauhupläjäyksen kanssani. Pitää hetken aikaa palautua tästä, että uskaltaa seuraavan kerran koskea mihinkään. Mutta oikein kiitos tosiaan seurasta ja moi moi!